Hei taas, everybody. Hyvää kesää vaan kaikille. Täällä sitä vaan pimeässä studiossa istutaan. Kyllä olisi kiva olla jossain järven rannalla. Kyllä minäkin olisin ihan jossain muualla, mutta täytyyhän sitä tehdä viihdettäkin tossa. Minä toi Arnan näin tuolla äsken. Se paino kauheata vauhtia mopolla. No niin, nyt se on kyllä ajanut. Mikä on? Hei. Nyt ei ole kyllä yhtään hyvää. Eikö? Mikä ei sulla on? Oo. Mikä tossa on? Oot sä ajanut kolari? Mikä tuo? En oo. Toi laastari. Se tuli tappelu, niin. Älä helkuti. Se on. Kukas? Tällättiin turpaan. Se kyllä elää kuin välillä tällätään turpaan. On vai? Minusta semmoinen ei ole yhtään hyvä. Hän se mummo löi. Sulhan on ilkeä mummo. Mummo taisi olla oikein kunnon villasukka. Niin olikin. Oli se kyllä on hyvä, kun se kerran vuodessa ottaa sukan pois ja sillä kalauttaa, niin varmasti tulee haava ja taju lähtee. Eikö kannattaisi silloin lähteä jo karkuun, kun sä näet, että villasukka kyllä ilmeä. Minä yritin, mutta kun se perkele sai kiinni. Niinhän se sai. Se kyllä kovaa juoksen kipas 60 metriä, niin 5.07. Teidän mummo? Niin. No kyllä toi on minusta jo aika rankkaa. Ilman sukki. Ilman niitä villasukkia. Niin, se kyllä hyvä akka. Niin on jo. Kuule, on se. Kuule, ei Jarna, sulla mitään salavaa. Katsottaisiko tää seuraava? Ei mulla ole salavaa. Ehkä se on eikä hyvä salvaa. Silavaa. Kuule, varsinainen salvurikaveri. Katsottaisiko tää seuraava, tää tämmönen? Kato vain. No kyllä säkin saat katsoa. En miekata. Katot sä? En kato. Miksi sä muuten ajot niin kovaa tän studion ohi äsken, kun mä huomasin? Hirveetä vauhtia. No sattuu olemaan kelkassa sen verran hyvää vauhtia, että nyt sen takia ajoin ohi. Katotaan. Kato itse mielähän.